Kenen kanssa mä oon tänään täällä? Mustafa. Mustafa, mistä maassa sä oot? Irakista. Irakista. Kyllä. Okei, mikä ikäinen sä oot? Mä oon 15. Mikä on pahin asia, mitä sä oot tehnyt jollekin muijalle? En mä tiedä. Hai Venä, anna meitä. Sano vaan joku juttu. Tiedät sä haluaa olla mun kanssa, mä vaan esitän sen kanssa, että mä playan sitä varmaan. En mä tiedä. Onko plejaaminen fresh? En mä tiedä, se on hauskaa, kun ne itkee sun perään. Bro, mä näen sulla kallis kello. Tää näyttää kallilta kellolta. Paljonko tämä on maksanut? 150 €. 150 € mistä on ostettu? Kultajousi. Kultajousi? Joo. Op. Entäs tää chaini? Chaini 60 €. Mikä tää on? Mikä merkkinen tää on? Lätsä, Gucci. Gucci? Joo. Op. Paljonko tää maksoi? Rehellinen mielipide. Oikeesti rehellinen. Mä ostin mun friendiltä. Mutta paljonko? 40. 40 Gucci? Joo. Op.